systeemisyyteen ja sen ymmärtämiseen liittyy semmoinen ajatus siitä, että jokainen meistä on aina laajempi kokonaisuus. Me ollaan aina osa erilaisia isompia kokonaisuuksia kuin mitä ehkä päällepäin huomataankaan. Ja viime syksynä, kun pidin sitä ammattikorkeakoulun koulutusta, niin yksi opiskelijoista kysyi, että mikä ihme sana tämä konstellaatio on, että eikö se liity tähtiin ja millä tavalla sitten taas jotkut tähdet tai konstellaatiot siellä tähtitaivaalla voi liittyä työelämään tai organisaatioihin. Ja se oli minusta hyvä kysymys sen takia, koska voi olla, että joskus työelämässäkin, jos siellä on ongelmia, niin voi olla semmoinen tapa, että etsitään joku yksi henkilö tai etsitään joku yksi yksikkö. Eli tavallaan katsotaan niin kuin yhtä tähteä ja ajatellaan, että ne ongelmat liittyy häneen ymmärtämättä, että se yksi tähti on siellä kokonaisella tähtitaivaalla ja että se yksi tähti ei ole erillinen siitä tähtitaivaasta. Se ei voi olla. Ja ne asiat, mitkä tulee yhden tähden kautta ilmi, tulee ne sitten ilmi yhteiskunnassa tai työyhteisössä, niin ne aina kuvastaa jotakin siitä työyhteisön kokonaisuudesta tai sen yhteiskunnan kokonaisuudesta sen sijaan, että olisi kyse vain siitä yksittäisestä tekijästä tai yksittäisestä ihmisestä, joka ilmentää siihen kokonaisuuteen liittyviä asioita.